Pohjustukseen käytetään dehydraattoria ja primeria ja halutessaan myöskin pohjageelia. Laitetaan Didier Labin muotit tuohon kynnen alle vasta sen jälkeen, kun pohjustus on tehty, ja katsotaan varmastikin, että toi muotti on suorassa. Tällä kertaa käytetään Didier Labin polygeelia, joka tulee tämmöisessä tuubissa, ja me otetaan tikulle tommonen pieni määrä sieltä. Tää massa painetaan tuolla tikulla tuohon kynteen, ja aletaan tavallaan täppäilemään sitä siihen kynteen kiinni. Ja tehdään siinä samalla toi pituus. Tässä täytyy olla tarkkana, että se kiinnittyy varmasti tuohon kynteen, eli älä tee liian paksua kerrosta. Uunitusajan jälkeen otetaan toi muotti pois ja me saadaan tämmönen pituus. Tän jälkeen kynteen tehdään paksuus. Ja se tehdään tuolla täysin samalla tavalla, mutta tällä kertaa me täppäillään jo tehdyn ton pituuden päälle. Ja yritetään saada siitä mahdollisimman tasasta silleen, että myöskin toi apeksi säilyy. Uunituksen jälkeen poistetaan tahmat, ja tältä sen pitäisi näyttää ennen kuin viilataan. Viilaus aloitetaan reunoista. Käydään molemmat reunat läpi, jonka jälkeen vasta tehdään muotoa. Ja lopuksi me viilataan toi kynsi tosta päältä. Tämän jälkeen poistetaan pölyt, jonka jälkeen me voidaan käyttää geelilakkoja. Me käytän tällä kertaa tätä Didierin Coming Together. Saadaan se tasaiseksi, uunitetaan, sitten laitetaan topcoatti päälle. Ja mä olinkin tehnyt tähän myöskin pienen baby boomerin, jonka jälkeen kynnet on valmiit.